No niin, hoo. Anna kun mä syöntä. Rahina. Rahina. Mä ymmärrän, et et välttämät voi ymmärtää, mut ymmärrä, rahina ei painu vittu. On paljon, joille tää on lähellä sydäntä, mut paljon niit, joille tää ei koskaan kaitu tippuu. Ja jos oot niit, jotka on vaan ymmällään, mut ei siltikään saa suutaan tukittu, niin sit ei oikein pysty enää ymmärtää, vaan yksinkertaisesti sit voi painu vittu. Sanoja niit huutelee, lavoil sori ei tila sun tunteille. Paljon jengi, jotka jaksaa avautuu meille, siksi kun ei tajuu melkein mitä, joten kuuntele. Jep, aloitetaan helpoimmista, on kyse koipi hommis, toimi oikein sonni. Stashi, se on se jemma mihin laitat matskuu, mut käsite tavara kelpaa. Next leveli eli seuraava taso, jolla jengi ei taida olla, se on englantii kato. Dope. On tiukka ja sehän ois vitun hyvä, mut jos ja kun saat wacki, niin sit saat vitun syvältä. Sikki on sairas, digi on slaikka, sipi on uupunut taikka, kun juomista maistat hyttyy, niin silloin mennään blosseille tai menee nenä poskelle. Mut se ei oo siisti vaan shitti, eli paska tosi shitti on kyllä usein hyväs mieles, kun se on vähän paska, sano omaa paskaa paskaks, jos siinä ei oo mitään pieles, joten kasva, älä ulisesi vieres. Litti on huoliks, nyt ei puhuta fudiksest, katti on naisten huoliks paitsi HMN julisteis. Slikki on smoothie ja smoothie on sulava ja fitti moodi saa kundit sulamaan. Ja jos et snaijaa, sori siis tajuu, niin booty on ässi ja ässi on perse. Cashi on massi, no massi on kai selkeä. Näästi on näästi, mä näästistes jauha, mut fästi on nopea ja nopea haikesta kauaa. Classy on tyylikäs, mut niin voi sano harvast. Bäädi on pikemminkin se, mikä kuvaa sua varmaa. Niin ei ne muija turhaa sua karta. Blaisaa mis kukaan selvää ei saa, mut sovitaan, et se on kaikkee kuka vittu viis veisaa. Heittaa! Nyt puhutaan susta, tai lähinnä siitä mitä sä teet, kun sä puhut musta. Kun sä pädet ja häpeet mun puolest ja vuodatat huoles siellä netis sun huonees. Ja miksi on kämppä eli sun asuntos, ja kiksit saat kun lämpäät sun mammas runko. Ja mamma ei nyt on mutsi, vaan tyttö eli Bella. Tosi sustki, jos sul pervolo on semmonen ongelma, ja kakkonen on ykkönen. Ja se siitä, paitsi et kakkonen on tyttö. Jos et sä tiiä, no niin, eiköhän täs tullu jo moni. Juttui tutuis, jos jotain puuttui, niin sori. Niin kohti sä joudut sit miettii edelleen. Jos sä mietit, miks mä tein tän, niin mieti sitä pelle. Mä ymmärrän, et et välttämät voi ymmärtää, mut ymmärrä, rähinä ei painu vittu. On paljon, joille tää on lähellä sydäntä, mut paljon niit, joille tää ei koskaan kaitu tippuu. Ja jos oot niit, jotka on vaan ymmällään, mut ei siltikään saa suutaan tukittu, niin sit ei oikein pysty enää ymmärtää, vaan yksinkertaisesti sit voi painu vittu. Rahina. Semmonen juttu, että rähinä on paskaa, muut on hyvää. Niiden kieli eli finglish, niin kun me ollaan kamujen kaa kekattu, niin se on ihan syntax error. Ja jos ne sen sanoo jotain meille, niin mä lupaan, että me laitetaan niihin semmoset virukset, että you.